kansalaiset. Tomas, Amos, Kouba, kiertetään tänään 26. marraskuuta seuraavasta rikoksesta. Ulkomaalaisuudesta. Vihamielisyydestä. Autoa kohtaan. Ei kuulu Facebookiin. Tervoisuudesta. Ei ole yhtään kiinnostunut Euroviisosta. Ei, ei yhtään. Ja muutenkin mykyttää vain. Autotapaus. Mitä sanoo yleensä? Hiiritetäänkö vai ei? Ei. Hiiritetäänkö vai ei? Hiiritetäänkö vai ei? Ei. Mitä sanoo pyöri? Kyllä. Täysin.